No niin, se on Jun Uloks täällä taas ja se on uuden videon parissa ja kohta olen striimaamaan, kun puhelin on ladannut. Tänään striimataan sitten PO4 ja Unin Downia ja päätin eilen illalla, että mä teen tänään ne striimisit, mä striimasin jotain. Tänä tavoitteena on streamata 2 peliä putkeen, eli meillä on 4 ja uutita on. Mitä vaan? Sammuttaa striimi, kun vaihdetaan peli, koska mä en pysty sinne vaihtamaan, että olisi sama striimi päällä. Että joo. Mä tein äsken biisin valmiiksi ja se on vaan julkaisun vailla. Se julkaistaan ensiesityksenä ja sanalla tulee uusi biisi, milloin se sitten tuleekaan. Katsotaan sitä aina Instagramissa. No. Rap-musiik. Hänellä on vaihtunut toi profiilikuvaakin. Aika kuuman näköinen muihin toi sana. Huhhuh. Tunne ulkona. Jee mun uusi biisi tunne. Julkaistaan 12.19. En malta odottaa, maltaatko sinä? Mä mistin. Kiva kuulla ja sydämen ja tollanen sydän silmäinen. Tavallisen sydän ja sitten noin. Tollanen. En tiedä, että nollasen emojin. Nollasen ihme emoji. Nollanen sydän silmäisen emoji. Ja sit sanaa vastas nolle minulle. En tiedä. Jos te ette tiedä, minne ne sanat, tai niin sanat eteen, niin mä voin. Tää on ihan hyvä biisi. Ikärajoitettu video. Miten nyt toi on copyrightti? Joo, tollaseen. Se on vähän niinku nice rapperi. Tekee rappibiisejä. Mä olen kuunnellut hänen muita uusia biisejä. Mitä hänet on sitten ikinä tullutkin. Esimerkiksi toi Haava. Pelon hetkellä ja kiitos sulle, niin mä olen niitä kuunnellut. Saas nähdä, minne noi uusi biisi on. En tiedä, minne sit se on. Sitten se nähdään. Kyllä.
Niin, mikäs teidän päivä on mennyt? Mulla on mennyt ihan hyvin. Mä oon tullut just töistä ja söin äsken ja odotelen, että pääsen pelaamaan PO4. Ja niin edespäin. Mä en tajuu, miksi IPL voisi lataa samaan aikaan kuin noi kiinnolevy on tuossa kiinni samalla. En mä niin. Sitten tulee, että ohjaamme tai noin matkalla tuli, niin sit ei valita. Sitten kun laittaa toi kajari tohon latauksen tohon pleikkari kimpuun, se ei suostu missä muuallakaan lataamaan, niin. Sitten tulee tollanen valitus. Yhteyttä juuri yhdistämäsi laajennettu tallennuslaitteessa ei katkaistu oikein viime käyttökerralla. Kyllä mä muuten katkaisin, mä pistin. En mä tiedä, se voi tostakin valittaa. Jos laajennettu tallennuslaitteita ei poistunut oikein, tietoja voi hävitä ja vahingoittua ja laite voi rikkoutua. Katkaise yhteys laajennettuun tallennuslaitteeseen painamalla ja pitämällä PS-näppäinä mainettuna, jolloin näet pikavalikon ja valitsemalla sitten äänikattolaitteet lopeta tallennustilan käyttöön. Joo. Tänään on keskiviikko 6. päivä ja ASMR ensi esitys tulee pian. Pian tulee ja tänään oli joku kansanpäivä tänään. En tiedä, kun tänään on kai liputuspäivä, eilenkin oli nyt liputuspäivä. En mä tiedä, onks se sitten. Täytyy sitten lajennu. Tuossa tallennustilassa on ilmennyt ongelma, jotta voit käyttää tätä lajennettu tallennustilaa, että se on korjattava. No korjata sitten. Vittu, kun ei voi ladata samaan aikaan kuin nimellä. On tuossa. Että en tiedä sitten, mitä on. Joo. Että näin. En ole pitkään koskenut tuo Spyro tai Spyro. Niin. En näky Crashiakään ole koskenut. Eikä ihminen, eikä kaikki peliä mitä mulla on. Näin pystyy viikonloppuun aika pelata kaikkia pelejä. Mitä sanotte? Näytyskö? En mä tiedä näytyskö, mutta 4.55 aikaa vielä. Sitten se tulee video. Ensi esityksenä. Kyllä. Aloin katsomaan Robinin tässä näin. En mä tiedä miksi. Aloin katsomaan Robinin, koska Robin on hyvä. Robin on paras. Toi on Hartwell-areenalla toi keikka kuvattu. No joo, joku vanha areena, koska Robi on tosa nuorena. Min ei äänen Robi on tosa. Mun mielestä Robi on paras. Ja harmittavaa, että Robi päätti mennä englanniksi ja kansainvälistä. Mä luulin tosissaan, että sit kun Robin palaa niin tavalla, niin
hän rupenas suomen kielestä biiseille, mutta ei. Hän näkee nyt englanniksi biisei. Mun mielestä Robinin sumistoi enemmän suomen kielinen kuin toi enku. Minä ja Heikki olla samaa mieltä, että Robinin sopii toi enemmän suomenkielinen biisit kuin toi englanti. No katsotaan miten Robinin täyden. En tiedä. Mä luin oikeesti sille artikkelin, että hän ei tee enää biisejä suomeksi. Ei edes laula keikalla. Että näin. Mitä järjen opettaa edes keikalla? Lopettaa suomeksi, vaikka Robinilla on vasta ensimmäinen enkku-biisi. Näin näin meillä sitten ihan biisejä, kaksi biisi. Ehkä, jos jaksaa ladata, tai kerkeä ladamaan sen sovelluksen ja tehdään se biisi. Eiköhän nää video ollut tässä, tykätkää, tilatkaa, kommentoida, se on moikkaa.